Moikka! Infobox on plug-and-play-ratkaisu, joka muuttaa minkä tahansa TV:n tai näytön etähallittavaksi infonäytöksi muutamassa minuutissa. Kytke laitenäyttöösi, yhdistä Wifiin ja aloita sisällön hallinta Infobox-platformin kautta. Se on tehokas selainpohjainen ohjelmisto, joka toimii kaikilla laitteilla. Järjestelmän kautta voit lisätä kuvia, videoita, PDF-tiedostoja, YouTube-linkkejä, Power BI-raportteja, SharePoint-sisältöä ja muuta pilvipohjaista materiaalia, jopa kokonaisia verkkosivustoja. Monipuolinen sisällön ajastaminen, näyttöjen ryhmitys ja käyttöoikeuksien hallinta, kaikki yhdestä paikasta. Infoboxin avulla pidät kaikki näyttösi aina ajan tasalla niiden sijainnista riippumatta. Ravintoloista rakennustyömaille ja toimistoista myymälöihin, Infobox tekee näyttöjen sisällön hallinnasta helppoa, kustannustehokkaasti. Infobox, infonäyttö vanhasta TV:stä alle 10 kuussa.